Taas mennään jääradalle. Tänään on todella kaunis päivä. Todella siisti keli ajalla. Tosi kiva keli ajalla. Tuossa on nämä jotain hiihtolatua vedetty tuohon keskelle jäät. Täällä sitten mennään taas jääradalla. On aika huippukunnossa. Nyt on nämä pitojakin vähän paremmin, kun ei rengas enää puhki. Se on vähän parempi juttu, helpottaa vähän tää. Kohta vissiin niinku vedetään. Viisatainen on äärimmäisen hyvä harrastepyörä, kun täällä voi oikeasti aika varovastikin vetää. Mutta sitten pystyy vetämään myös vähän vauhikkaammin. Ja vitsi, mä oon niin toispuoleen kuski, että vasemmalle on helppo kääntyä tälleen, mutta sitten oikealle on jotenkin tosi vaikea mennä. Ihan tämmönen kaksitahtikärry leijailee täällä, kun tässä menee noita kaksitahtimiehiä edessä. Mä en kyllä ymmärrä, kuka hullu sellaisella ajaa, mutta... Ja sitten kun voi nelarilla, kun voi vetää niinku mukaan vaikka samalla vaihteella, sitten pykältään pienempää tupaa ja sitten vaan. Kyllä näillä ihan enskopiikeilläkin on mielettömästi pitoja täällä jäällä. Oikein on kuitenkin aika hyvät renkaat nyt alla, niin ei tää niinku... Tää menee kyllä ihan kuin melkein asfaltilla vetäis. On tässä 500-tasessa vaan tota herkullista voimaa, kun voi olla satanen mittarissa ja siltikin keulii melkein kaasista. Tää 500 on nopea suoraan, mutta mutkissa on vähän vielä tehtävää. Vaikea lähtee liikkeelle, kun vähän eturenkas jostain sitä kevenee, kun ei yhtään tällä. Kokeillaan pysyy raksamies bussen perässä. Oikeesti mä en tiedä, pitäisikö tätä pyörää sääliä, mutta kai tää kestää. Mikä siihen ehjää pyörään nyt tullut? Vasta 10 000 kilsaa mittarissa. Vähän on liukasta, vähän sutas. Mä vedän vielä tässä kohdassa, mä vedän kyllä ihan varmana ulos tänään.